Pitkäaikaisella kylläisyydellä tarkoitetaan aterioiden välistä tilaa. Olettakaamme, että me olemme syöneet lounaan kello 13 ja kello 18, eli 5 tunnin päästä illalla, meillä taas on nälkä. Silloin olemme syöneet aivan optimaalisen hyvin sen lounaan. Se on pitänyt nälän loitolla jopa 5 tuntia. Jos sen sijaan jo kello 2 iltapäivällä tekee mieli viineriä tai kahvia, niin silloin olemme syöneet laadullisesti huonon lounaan, koska meillä taas on nälkä. Eli se aika, miten kauan kestää ruokailun jälkeen, niin kuin seuraavan kerran on nälkä, se on se, joka määrittelee, milloin me taas syömme. Mä oon sen verran vanhanaikainen ihminen, että minä toivoisin, että ihminen voisi rytmittää päivän niin, että hän syö aamiaisen, lounaan ja päivällisen. Mahdollisesti vielä sitten illallisen, jos on tarve. Mutta se riittäisi tämä rytmitys. Se tosin vaatii sen, että me syömme täyspainoista ruokaa ja mieluummin proteiini- ja rasvavoittoista ruokaa, koska muuten tämä peli ei toimi. Muuten tämä on elintarviketeollisuuden ihanne, se, että me syömme myös välipaloja siinä välissä. Sillä niistähän kauppa repii ne parhaimmat voitot näistä välipaloista. Aidonhallinnassa on tärkeää, että opimme molemmat metkut hallitsemaan, sekä sen lyhytaikaisen kylläisyyden että pitkäaikaisen kylläisyyden. Ja minä demonstroin sitä seuraavalla tavalla. Hiilihydraattipitoinen ruoka, kuten esimerkiksi leipä, peruna, pasta ja riisi, ne toimivat aivan erinomaisina ruoka-aineina lyhytaikaisessa kylläisyydessä. Aivan optimaalisia ruoka-aineita juuri tähän tarkoitukseen. Kun siinä lautasella on 3 perunaa, niin kyllä nälkä lähtee. Ja me tulemme kylläiseksi. Syömme ahnaasti. Kaikki on ok. Se, mikä on ikävä puoli, on se, että peruna pitää tätä pitkäaikaista kylläisyyttä kovin huonosti loitolla. Me tulemme äkkiä taas nälkäiseksi. Mä suoritin yhdelle koeryhmälle muutama kuukausi sitten kokeen. He suostuivat seuraavaan ratkaisuun. Viikon aikana he syövät lounaaksi pelkkää perunamuusia, ei mitään muuta. Ja testaavat ja kirjoittavat vihkoonsa, miltä tuntui tunnin päästä, 2 tunnin päästä, 3 tunnin päästä. Poikkeuksetta raportoivat, että tunnin jälkeen oli niin kiljuva nälkä, että eivät tiedä, mitä he tekisivät. Peruna synnyttää siis aivan pohjattoman kiljuvan nälän, jos sitä syö pelkästään sitä perunaa. Tunnin päästä. Tehkää tekin koe ja yllättykää. Perunamuusia naamaa niin paljon kuin sielu sietää, ja tunnin päästä on taas karmea nälkä. Hirvittävästi olette saaneet energiaa, mutta ei pidä nälkää loitolla. Tämä on se, miksi hiilihydraateista niin paljon varoitetaan, varsinkin aikuisille. Ei pidä nälkää ja me syömme herkästi liikaa ruokaa. Jos syömme hiilihydraattipitoista ruokaa, meidän on varauduttava siihen, että nälkä ei pysy pitkään poissa. Perunan lyhytaikainen kylläisyysvaikutus saattaisi liittyä siihen, että sillä on aika suuri tilavuus verrattuna energiamäärään. Vatsa täyttyy, mutta emme saa riittävästi energiaa eikä myöskään ravintoaineita, me tulemme taas nälkäiseksi. No mitä pitäisi syödä? Joo, pitäisi syödä ainakin proteiinia. Sen mä oon todennut tässä Dukanin dietissä. Kun minä syön 3 kananmunaa aamulla, niin seuraavan kerran mulla on nälkä siinä 2-3 aikaan iltapäivällä. 3 kananmunaa riittää sen kylläisyyden ylläpitämiseksi, koska siinä on paljon proteiinia ja rasvaa. Kokeilkaa joskus tätäkin. 3 kananmunaa, 3 keitettyä 5 minuutin kananmunaa, nam nam, ja nälkä pysyy voitolla. Autaarimies, jos minä syön ruisleipää, 5 palaa ruisleipää, niin mulla on jo aamupäivästä hirmuinen nälkä. Näin toimii useimmat ihmiset. Kylläisyyttä säädellään erilaisilla hormoneilla.
Ja nämä hormonit astuu peliin silloin, kun mä mietin tätä pitkäaikaista kylläisyyttä.